mä oon Lärvinen. Sukunimi on Järvinen. Siitä kun vaihdetaan eka kirjaa, niin saadaan ultimaattinen hokifani Lärvinen. Suomen suuri lätkäfani. Lärvinen sai alkunsa 2010, oltiin pari kaverikaan Eurotripillä. 4500 kilsaa, istui takapenkillä kapteenille, että se päässä ei ole hyvää olutta. Kaverit nimes mut lentokapteeni Lärviseksi ja siitä asti ollaan jurireissulla oltu Lärvinen. Kannustushuuto, tässä. Selvä. Tiki taki, tiki ta, hei hei hei! Pietarikadun Oilers on kyllä hyvä jengi ja tosi rentoa porukkaa. Pidetään hauskaa ja ollaan hyvällä asialla. Et viime vuonna yli 120 000 euroa lasten hyväksi, niin se on aika hyvin. Et on kyllä otettu, että otettiin tuohon jengiin messiin. Matkalla Pietarin videot päätettiin tehdä muiden iloksi, muiden fanien iloksi ja omaksi iloksi, että saadaan aika kuluttaa kevään aikana ennen kisoja. Tää on yhtä odottamista varmaan muillekin, pelkästään meille. Seurataan Lärvisen seikkailuja aina tästä alkukeväästä tonne ihan Pietariin asti. Ja pullero menee sen sun täällä ja keksii kaikkea tyhmää. Ja kannattaa seuraava. Leijonan fanit on tämmöstä vähän organisoitumpaa fanimeininkiä, että yritetään pitää jengi kasassa, ketä siellä nyt onkaan. Lehmiä, Viittamiestä, Minneä ja Pikkuleijonia, ihan kaikkea, ihan huippujengiä. Meillä on tosi nastaa tuolla kisamatkoilla. Ostravas 2 viikkoa oltiin viimeksi ja en niin kuin vaihtaisi minuuttiinkaan, en sekuntiinkaan yhtään mihinkään. Että tosi nastaa. Suosittelen kaikille lähteä messiin Leijona-faneihin. Mm-hmm.